sveitsiläiset tekevät hyviä juustoja ja me tehdään vaan parempia juustoja. Olen Sveitsistä kotoisin, elin siellä 25 vuotta ja seikailu toi mut Suomeen. Ja tässä ollaan nyt oltu jo reilu 20 vuotta. Juustomestari ammatti oli mulle ihan selvä juttu, kun kotona oli juustola ja tietysti kaikki puhuimme aina juustoista ja isä teki 365 päivää vuodessa juustoa ja voisi sanoa niin, että isovelin kanssa kun tehtiin tuhma, äidiltä pahin rangaistus oli viikko ilman juustoa ja kai se jo kertoo kaikkea. Yrittäjäksi minusta tuli, kun kaipasin hyviä juustoja, vahvoja juustoja täällä Suomessa. Ja kiasin kauppat silloin, ennen kuin mä olin itse juustolla yrittäjä. Ajattelin aina, että jotain hyvää, semmoista varppanvälijuusto täytyisi tänne saada. Ja nimenomaan suomalaista. Siinä sitten, kun riittävän paljon näitä juustomyyjiä haastattelin, tuli se idea, että jos nyt itse rupesi tehdä niitä juustoja täällä. Ja näin se sitten alkoi ja vuosi oli 2002. Silloin kun mä aloitin juustolla toiminta, kun mä kyselin kauppiailta, että minkälaisia tuotteita kannattaisi tehdä, kaikki sanoi, että älä tee vahva juusto, kun ei suomalaiset syö. Ja itse ajattelin, no se on juo sitä, mitä mä haluaisin. Ja ajattelin, että kyllä mä yhden vahva juusto teen ja jos ei mene kauppaksi, mä syön vaikka itse. Ja onneksi siitä vahvasta juustosta tuli meidän pääbrändi ja avasi meille monet ovet hienon paikoihin. Hyvä juusto syntyy intohimosta. Hyvä juusto vaatii hyvät raaka-aineet, eli jos sillä lähdetään, maito on äärimmäisen tärkeä. Huonolla maidolla ei saa hyvä juusto. Ja puhtaat raaka-aineet, se on tosi tärkeä. Ja tietysti sitten oikea valmistusmenetelmä. Syökää juustoa. Ha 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 ha.